Edustaja Lakeinen. Yksi mahdollisuus on, ja leviäksi lentää Halikoski, eli tästä lähdön pieni annovirkelle maksaa arvosta metriä. Joka veto tiimi, ravintola viuttaa vanhemmat tukee suortaa. Näin väliin rimenee Loponen viisi. Ja nyt kärkileviäksi jakaa ei kaada, vaan tuleeko sieltä 60 Väisänen. Kakkaro, Pokkar, Kyllönen. Heinonen kaataa autonsa puolitoista kierrosta katosaltaan ja näin. Jaha, sama kuin on eräällä nuorella kuljettajalla, joka on 70, nimittäin. Vaan ei enää, vaan nyt vaihtuu jälleen tilanteeseen, jälkeen tulee Leiviskä ja nyt lähtee laite Lanton käsistä. Näin Persala nousee ja pakko. Ja pitäisi tekee kylmähän, kun mennään viimeistä kertaa karteelle. Se lähtee joku päivän ja nyt päästään. Tämä jää Loponen. Vähälä pystyy toki jatkamaan ja päivän voittoa. Naisen korjaus viias päivän kakkonen. Tauno Keskitalo Lakedoua viias 133. Päivän kolmas Tapani Kylmää Lakedourheilijat Jytti Volvo. Näin ollen päivän 4. on Vähälän Mauno Lakedourheilijat Vähälän.